Moi! Tässä on mun paras kaveri Ella. Moi! Moi! Ja nyt mä teen sen videon, minkä mä lupasin eilen tehdä. Eli mä ajattelin, että me tehtäisiin se paras kaveri tagi. Ja sen ideana on, että mulla on täällä 22 kysymystä. Ja sitten me kysytään ne toisilta. Ja sitten yritetään vastata. Okei. Okay. Eli eka kysymys. Milloin ja miten tapasitte? No koulussa, seiskalla. Silloin me mentiin samalle luokalle. Tai kun me mentiin samalle luokalle. Niin. Emme tuntenut tuota ennen sitä. Onneksi. Niin. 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 No, paras muisto yhdessä. Apua, niitä niin paljon. No varmaan ne monet perjantai-illat, joista kaikki on, niin, no niin, perjantai, koko viikonloppu, ei se perjantai pelkästään ole se, mutta kaikki, mitä ollaan tehty yhdessä, melkein kaikki. Ja kuvailut toista yhdellä sanalla. Ääliö. Mä ajattelin sanoa ihanaa. Näetkö se on melkein sama asia? Unelmatyö. Pitääkö mun nyt sanoa, mikä sun unelmatyö vai mun? Kai se on, että mun. Sun. Mä tiedän, että sä haluat hotellia Oi! Niin, oikein. Susta mä en tiedä. Mäkään en tiedä. Siksi mä oon hoidellaan kysynyt, että mun pitää päästä töihin, mutta mä en tiedä mihin mä haluan. Niin. Lempimeikkibrändi. Jaa. Susta mä en oikeastaan tiedä. Sä lainaat muiden meikkejä. Niin mä lainaan enimmäkseen sun meikkejä. Tiedät sä musta? Muista. Tuolla on niin monenlaista tuolla. Mikä ärsyttää? Ai mikä mulla ärsyttää sinussa vai mikä sua ärsyttää? Se on aina hirveän rasittava joskus. Mä tiedän. Se johtuu seurasta. No, en mä tiedä. Onks mä niin ihana? No en mä tiedä, säkin osaat olla joskus tosi ärsyttävä. Jos voitais mennä ihan mihin vain maailmassa, niin mihin me mentäis ja miksi? No me silloin suunniteltiin, että me lähdetään Espanjaan. Mutta se vähän kuin saa se suunnitelma ja niin, en mä tiedä. No periaatteessa ihan mihin tahansa lämpimään. Niin, missä on vähänkään lämmintä, ei mihinkään Siperiaan. Ja miehiä. Tuota sun ei ois kannattanut sanoa. Kiitos. Paras inside-juttu. Apua, niitä on liikaa. Mä en palaa, mä en suostu paljastaa yhtäkään juttua. No niin, on inside. Kummalla kestää kauemmin laittautua Sulla? aamulla? Joo, mulla. Viime viikolla, ei toissa viikolla me yhtiin varmaan 7 kertaa. 5 koulupäivätyyppiä yhtiin 7 kertaa. Missä me ollaan menossa? Lempivuoden aika. Varmaan kesä. Niin, no, mulla on molemmat kesällä pääsee rannalle ja talvella pääsee rinteeseen, niin kyllä mä sen tiesit. Sulla on ainakin kesäisen, mä tiedän. Kesäkissa. Lempilaulu. No niitäkin on niin paljon sulle, että... Siis me kuunnellaan niin paljon samaa musiikkia, mutta niinku... Silti kaikki on paskaa. Ei niin yhtä semmoista. Minkälaista on olla, kun paras kaveri on koukussa YouTube? Täyttä helvettiä. Helkattia. Niin en halua kiroilla. Ei kerrota muille. Joo, ei. Matalat vai korkakengät? No sä nyt et osaa kävellä korkealle. Niin. En oo opetellut, kun ei oo tarvinnut. No, en mä tiedä. Sä käytät semmosia, mitä sä käytät silloin kun on semmonen sää. Housut vai mekko? Sä käytät housuja mieluummin kuin mekkoa. Niin varmaan säkin. Sulla näkee tosi harvoin mitään. Niin, tääkin oli mekko, mutta mä teen tästä vaijaa.
Mä en Mistä tykkää. pidän kertoa? Ai jaa, hops. Lempieläin. Koira. Sulla. No, teillä ei mitään elukoita, mutta olisiko koira? Mä vihaan koiria. Mikä on? Mikä on iso eläin, jolla voi Hevonen! Vittu naasi. Ei vaan hevonen. Itse me ollaan. Jos talo palaisi, niin mitä pelastaisit? Ja miksi? Niin. Sä varmaan ottaisit joku puhelimen tai tietokoneen tai jonkun kumman koiran tai molemmat koirat. Mutta siinä oli ootapa, että niinku koko muu perhe on niinku varmasti turvassa. Varmaan ostaisin puhelimen. Mäkin. Eka. Tai siis säkin. Niin, kamera. Komedia, kauhu ja romanttiset komediat. Tai semmoiset No muuten tyttömäiset komediat. mulla on aika vaikea se niinku sulta sanoa, mutta kyllä sä tiedät mitä mä haluan katsoa. Joo. No en mä tiedä, kai sulla on komedia. No ei niin samanlaisia romanttiset komediat ja komediat, mä tykkään molemmista. Niin. Ja kauhua mä en uskalla katsoa yksin. Miekään. Mä en ketä kauhean muutenkaan. Samsung vai iPhone? No meillä on molemmilla Samsungit. Mä haluaisin iPhone. Niin mäkin. Au. Lempileffa. Mä oon jauhottanut Askissa sitä niin paljon, että se on kummais, että sä tiedät. Menet sit mä oon lukenut sun äsken. Tiedät sä nyt jotain? Haista huilu. Apua. Ehkä maailman suosittu. Titanic? Jop. Ehkä maailman Titanic, joo. Mutta en mä tiedä mikä sulla on, kun sä sanot aina, että niitä on niin monta. Siis mä Niin. rakastan. Jotain outoa, mitä syöt. Lauantai-makkara sinapilla. Ei, kinkku. No mut se on lauantai-makkara. Ai kinkku. Ei, kun jotain outoa. Niin, mutta meneekö se? En mä tykkää lauantai-makkarasta. No mut se syö siellä koko ajan. En syö. Siinä tuubissa. Tuupissa. Joo, se nyt on semmonen. Se on vähän niinku makkaraa. En mä tiedä mitä outoa sä syöt. Sä syöt kaikkea. Vittu kunnon hevonen syöt täällä annetaan. Mitä yhteistä meillä on? Meillä on aika samanlainen huumorintaju. Joo. Ja musiikki. Joo, me naurataan niin kukaan muu ei naura. Kukaan ei ymmärrä mitä me sanotaan ja... No, me ollaan molemmat aika tyhmiä. Paitsi mä oon tyhmempi. Niin, Siitä koska mä ei oon pääse sentään mihinkään. viisas. Tota sä et istu kun usko itekään. Mä oon TV-ohjelma. sössötään koko ajan. Joo. No mä en katso telkkaria melkein ikinä, niin... Mut sulla on salkkari. Sä oot Niin. sanonut se jossain. Niin. Niin onkin, mä en katso mitään muuta. En mä tiedä, sulla on kai. Ja Idols. Niin, joo. Mä katsoin sun äsken vihdoin. Ei mä luen, meneekö että mä luen sun... Meneekö että mä luen sun askia? Mä katson sun askia vihdoin. Vähän ristiriitasta, mutta en mä tiedä mikä sulla on. Niin. Niin. No mitä mä katson Netflixistä? No. Ne mitä mä katson Netflixistä. Netflixistä. Jep. Se oli sitten viimeinen. No. Se oli viimeinen, kyllä. Ja tää oli sit kai tässä nyt tällä kertaa. Joo. I love my best friend.